Das ska ge mig en backpaja gällande att kus ventiv simulator. Ja mä en nyt suoraan sanottua muista, mitä mä tein tässä viimeksi. Mun mielestä mä merkkasin sitä kameran viimeksi, mutta nähtävästi tää ei ole tallentanut, mitä mä tein viimeksi. Okei, no niin, vinivunivuu, mä oon merkannut tää jo. Joo. Noin, siinä on se kamera. Ja nyt kun toi on tossa, niin... Niin. Mä ajattelin, että mä teen semmosen duuningin, että mä slippandeeraan nytte semmosen 24H tai vähän päälle. Toi on varmaan se talo omistaja itse asiassa. Niin mä nukun ja katon, jos se mun kamera auttaisi jotenkin mua niinku tässä jutus, että niinku kertois vähän näistä, että miten ne liikkuu, koska ne on kotona, koska ne ei oo kotona ja tälleen, koska pakkohan sen on nyt jotain tehdä sen kameraa, niin se kamera muuten vaan siinä postilaatikossa oo. Pääsis mä tänne sitten jotain muuta reittiä, kun toi kamera on tossa noin. Pääsiks tänne kiipeämään jotenkin? Niinku silleen, mikäs tämä on? Ahaa, täällä on jotain thingsy wingsiä. Eiku niin on, jokuhan kommentissa sanoi, että täältä saa laittua sähköt pois. Oh no, no vaan noin vähän aikaa pois, aiko nää die? Ei tää on vähän niinku tälleen ajastettu tää talo, niin sanotusti. Joka ei ole hyvä juttu, koska mä en tiedä yhtään, miten tää perhe menee täällä. Onks kukaan edes kotona? Mä meen yläkertaan näin niinku suorilta jaloin. Mä en edes muista, mitä mun pitää tehdä täällä. Okei, mun pitää rikkoa tai varastaa aika lailla kaikkeen. Tää on tänne varashälyttimiä tää talo. Lasit, missä ne on? Ne on täällä, eiku hä? Tuolla on, oh no. Okei, mä sain se auki. Pede pim. Noin, mä sain se auki. Lasit, onks nää ne lasit? Nänne! I did it! Mä otan ton karttapallon, ei. Kyllä mä nyt haluan vielä jotain täältä varasta. Täällä ei ole ketään kotona, mä just tajusin se. Täällä ei ole ketään kotona, joten mä voin metellä. Kyllä minä tuon haluan. No mä heitän tämän pois, koska mä haluan tuon. Toi on paljon coolimpi, niin kuin se, come on. No ainakin me, 150. No se tietää sitä, että jos se aikaa olisi, niin 36. Mä ottaa toi jalankulkija menee tuolta, mutta... Mä ajattelin, että mä teen uuden semmosen pienen ryöväysretken. Älä nyt tuijottele mua jalankulkija siellä. Mä teen uuden semmosen ryöväysretken ja meen ihan muuten vaan varastaan ton talon kuivaksi, koska toi on oikein aarrekammio toi talo. Sieltä saa 150, jos löytää rahakasan, joten mä meen sinne vähän rikastuttamaan itteeni heti, kun mä oon käynyt myymässä nää romut. Okei. Mitäs mä tein? Mä tein hello Winnie Winnie Woo. It's time to check your hacking skills. Make sure you buy the right tools. Ahaa, no mun piti just tullakin tänne, eli mun pitää ostaa joku tabletti, jolla häksätään. Onko se tämä? Jos joku haluaa sen kitaran. Kukaan ei halua sitä sähkökitaraa, okei, mä oon nyt pettynyt. Ja tohon mä totean vaan, että no can do. Mun pitää mennä. Mun pitää, niin kuin mä sanoin, mennä uudelleen ryöstämään se talo. No hyvä, että mulla olisi suunnitelma, koska mun on muutenkin pakko mennä johonkin taloon, joten here I come. Hello Fredo. Mulla on sulle paljon tavaraa. Tai no paljon ja paljon. Täällä on tällainen upea kitara sulle. Mä en voi myydä sitä enkä totakaan. Mä en oo vieläkään säätänyt sitä. No. Mulla on vähän inventori täynnä, mutta... Tuskin se haittaa meitä niin paljon. Olisikohan siitä mun kamerasta mennyt jo se tuntimäärä, koska kun miettii, niin sen olisi pitänyt kaikkea järjellä mennä jo. Mut no, oli mennyt tai ei ole mennyt, niin päädäpim, sähköt is down. Ja meitsi menee sisään. Onko se kamera nyt valmis jo? Thank you, mä tiedän miten ne menee täällä. Eli nyt ne on poissa kotoa. Täydellistä, täydellistä. Eli mä toisanoin omatoimisesti sain säädettyä tän, että koska ne on kotona, koska ne ei ole kotona ja tälleen, joten tämähän on aika täydellistä, täydellistä, vaikka itse sanonkin. Mä menen tästä se. Oho,
Se meni lennokkaasti, mutta no. Tässä on taas kitara, joka vei puolet tilasta. Mitäs täällä? Laitan taskulamppu päälle, me nähdäänkin jotain. Jos joku asukas tulisi kotiin, niin mitäköhän mä tekisin ekana? Mä varmaan juoksin saman tien vaan ulos tästä talosta, en mä tiedä. Se olisi niinku eka reaktio. Äkkiä pois ja hetkonen! Hetkonen, sanoi Putkinen. Hello, puupää. Kiva nähdä suokin tässä pelissä. Mä voisin olla melkein niinku ready, että tästä kämpästä, mistä mä tulin sisään? Tästä kämpästä riittää varastamista vaikka mille päivälle, joten I'm out here. Bye bye. Tää on aika ihanne talo. Mitäköhän muita taloja olisi? Hetkonen. Mähän pystyn tekemään silleen, että missä talos mä en ole vielä ollut? Onks täällä enää yhtäkään, missä mä en olisi käynyt? Täälläkin mä oon mun mielestä käynyt kaikkialla. Okei, mä oon käynyt kaikkialla. No niin, hasta la vista, bye bye. I'm out here. Ja tästä paikasta ihan jepa, mä sain S:n täydellistä. Noin, siinä oli ihan nice ja mun inventori on tolleen puoli tyhjä täynnä. Aika ärsyttävää. Seuraava operation on sitten home ja meidän pitäisi hetkonen. Onks mulla vielä, mulla taitaa olla varaa. Jos ei soi tämä, niin mulla on enää 77 donaa, joten... Oi, se oli se ihanaa. Miten tää toimii? What is this? Eli mun pitää nyt tällainenkin juttu täällä opetella. Jos tää pitää tehdä kiireessä, niin I'm so dead-eyed. Badabim, badabim. Nyt mä sain auki. Hello, Winnie Woonie, mitäs asiaa? Send me the tablet on Black Bay. Tiesiks, että tää ei oo mitään bittiavaruuslähettelyä, vaikka mä lähetän sen siinä menee, kun postilla kestää. Winnie Woonie Shane, mutta mä yritän lähettää sen. Ole hyvä. Siitä saa aika hyvät massit nähtävästi. Niin sun pitää nytten kaikille kommenteissa, jotka sanoo, että he saavat varastaa autoja, niin nyt mä pystyn tekemään sen. Nyt. Nyt juuri. Aivan kohta puoliin. I can do it. Noin. Ja sitten tähän tarvitsee 2. Okei, toivottavasti tää riittää. Hello, Winnie Woonie Woo! Eli mun pitää mennä 104 varastamaan auton. No, mitenkäs tää 104? Ootteks te kuinka kotona ja koska? Se on Jones. Ai, tää on tää tyyppi, joka nukkuu. Eli se on 8 AM. No, I do this. 8 AM. Me otetaan niiden auto ja... Padabim, padabim. Oh, sinne meni mun auto. Hetkonen, mun piti nukkua. Hetkonen, sanoi Putkinen. Mun pitää sleepy. Ei, se oli 8 AM. Ei, se olisi niinku about noin. Miksi toi mun kartta liikkuu tuo tolle oudosti? Why? Kattokaa mun autoa. Musta tuli auto nähtävästi. Dang, I'm a car. Mä aloisin ulos mun autosta. Thank you. Kiitos. Mä haluan rikkoa mun autoa. Noin, nyt me mennään 104. Sehän oli tämä. No niin, neiti. Mä olen nyt tällä talossa. Sun ei tarvitse huolehtia siitä, koska sun autosi on hyvissä käsissä, neiti Sein. Carlock. Pick gun. Tää peli ei sanonut mulle mitään tällaisesta. Okei, okay, game. Sä et sanoo moi mitään, että mun pitäisi ostaa joku tommonen, joten mä kuulen, että joku availee täällä jotain kaappeja täällä talossa. Mut tää ei sanoo mulle mitään, mut mun pitää nyt nähtävästi sitten varastaa, jotta mä saan lisää mania, koska täällä on taas puupää. Mut mulla ei välttämättä riitä mani siihen, mikä mun ikinä pitääkään ostaa. Mä haluan ton puupään tosta. Bye bye, hasta la vista. Meitsi menee nyt ostamaan sen, kun kukaan ei sanonut mulle, että mulla pitää olla se masina. Niin mä meen heippaa auto, mä en jaksa tulla sun, sä oot niin hidas. Mut niin. En mä tietenkään tiedä, että mun pitää ostaa joku ihmeellinen masina, jolla mä avaan ne. Ja se varmaan maksaa sitten maltaita, joten katsotaan kuinka nopea mä saan edes ostettua sen. Eli mikä se olikaan? Tämä. Pädäpim, pädäpim. Nyt,
nyt mennään tuonne 104 ja varastetaan se auto. Vihdoin ja viimein, I'm so happy. Ei sehän ole 8 AM, jos mä muistan oikein. Mä oon sen verran monta kertaa käynyt tuossa talossa. Se on se nukkuva nainen. Se nukkuva nainen on se mun muistisääntö, miksi mä muistan ton talon ikuisesti sen 8 AM. No let's do this. Näyttää niille, miten käy, kun nukkuu 8 aamu yöllä. Käy nyttäin silleen, että auto lähtee kävelemään. Nyt mua kiinnostaa se, että ajanko mä ton tallin läpi vai aukeeko se talli, kun mä ajan sitä päin. Okei, nyt se meni sängylle nukkumaan. Hyvä tyty, nuku siellä. Mä menen nimittäin nyt te ottaan tän teidän auton täältä ja mä toivon, että sä et niinku kuule mitään, koska nyt tulee interesting. Jos tätä ääntä ei kuule joku, niin mä ihmettelen. Okei, se on nyt open. Siitä kuuluu järkyttävä ääni. Ei mä oon nyt täällä sisällä. Miten tou tuolta? Eli 1, 3. Hätä pemppaa! Miten mä pääsen täältä pois? Okei, mun pitää Mun pitää tietenkin avata se ovi, että mä pääsen pois täältä. Mä en otta here, bye bye! Mä sain kivan auton! Hei hei! Kiitos tästä autosta, mä olen todella happy now! Meistä se tuli autovaras! Sitä mä en tiedä, että mihin mun pitää ajaa tällä. Tää vissi ajaa itse tällä autolla, okei? Okay? No niin, mä sain S:n siitä, no tietenkin mä sain S:n. No hello, Winnie Winnie Woo! Joo. Eli mä sain jonkun boksin. Ah, tämä. Okei, okay. Niin mikä tämä on? No mitäs nytten? Okei, okay, no tää. Laatikkotehtävä jää sitten seuraavalle jaksolle, koska tästä tuli aika interesting. Mut joo, no. Toivottavasti tykkäsitte tästä jaksosta. Muistakaa painaa sitten matematiinapulaa. Jos te uskan avalla, muistakaa painaa tilausnapulaa, klikata nimerkkiin. Siellä on 1400 plus pelivideota. Ja tältä erää se oli... Moikka! Pätä, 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 pätä.